Paras poliisi kokeilassa. Hei, Aku! Hei, Katri! En voi pysähtyä. Olen tällä viikolla koululla erikoisvuorossa. Varmistan, että lapset ylittävät kadun turvallisesti. Älä työskentele liikaa! Miksen? Sehän on parasta! Heippa! Huomenta, Kimi ja Kalle. Huomenta. Se tavallinen. Kiitos. Niin se paras poliisikokelaspalkinto on uusi juttu. Jokainen kylä saa laittaa jonkun ehdolle. Ehdotatko Akua? Ainakin harkitsen sitä. Hei, Aku. Tiedätkö poliisikokelaspalkinnon? En. En ole kuullutkaan. Kuulin Kimin ja Kallen puhuvan siitä kahvilassa. Se on uusi juttu. Kimi harkitsee laittavansa sinut ehdolle. Niinkö? Sepä kivaa. Sittenhän minun pitääkin olla todella ahkera. Noin. Nyt sinut on öljytty kunnolla. Jatkossa on liikuttava ripeästi, jotta Kimi huomaa reippauteni. Aku! Katri on pulassa. Voisitko mennä hänen luokseen Itäkadulle? Menen heti! Moi! Vau, onpa hänellä kiire. Se oli outoa. Kävelin rauhassa tässä näin ja sitten boink, jokin osui päähäni. Mikä jokin? Pieni, kova, se sattui. Usko pois. Olet oikeassa, se on outoa. No, mutta saatan sinut postitoimistolle. Varmistan, että olet kunnossa. Kiitos, mutta ei tarvitse. Tarvitsee. Mennään. Hienosti hoidettu. Työvuorosi loppuu. Ystävien kylässä tapahtuu jotain todella outoa. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Puhuin pormestarin kanssa ja hän kertoi, että monet ovat saaneet tällin päähänsä kaupungin talon edessä. Niinkö? Miten? Kukaan ei tiedä. Heihin on osunut jokin pieni kappale. Menenpä vähän tutkimaan. Työaikasi loppui jo. Ei haittaa. Tämä saattaa liittyä Katriin. Hänkin sai tänään jotain päähänsä. Kiitos, Aku. Hei, kuulepas. Ota Timo mukaasi. Timo! Ruff! Mennään, Timo! Ei mitään. Eikä ketään. Minun pitää ratkaista tämä juttu. Se vakuuttaisi Kimin ja sitten hän ilmoittaa minut ehdolle poliisipalkintoon. Aku Kimille! Aku Kimille! Kuulen, Aku. Kolusimme joka paikan. Emme löytäneet mitään. Okei, sitten. Nähdään täällä. Loppu. Timo! En voi nukkua. Mennään uudestaan kaupungin talolle. Ei täällä ole ketään. Piiloudutaan ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ah, tämä kelpaa. Melkein aamu. Tule. Aika mennä kotiin. Kia Akulle. Kia Akulle. Hoiditko hommasi koululla? Aku, kuuletko? Missä hän on? Oi ei! Nukuimme pommiin. Anteeksi, kun myöhästyin. Siinähän sinä. Sinulle olisi hommia. Entäs koulu? On jo liian myöhäistä. Olenpa tyhmä. No niin, minne menen? Itäkadulle taas, kuten eilenkin. Menen heti. Heippa! Hei, Katri. Osuiko sinun taas? Joo. Miksi minä? Kysyn vain. Näetkö, mikä sinun osui?
Ennen menin alta pois. Taisin nähdä jotain liikettä tuolla. Ei näy mitään. Ei. Parasta jatkaa postikierrostani. Selvä. Varovasti. Kerro heti, jos käy vielä näin. Hei, Aku. Et tullut tänä aamuna. Onko Kalle sanonut mitään siitä poliisipalkinnosta? Ei vielä. Eikä sanokaan, jos jatkan tätä rataa. Mitä tarkoitat? Miksei muka? No kun nukuin pommiin tänä aamuna. Voitteko uskoa? Minä! Siksi en ollut täällä. Mutta et koskaan myöhästele. No tänään myöhästyin. Jos Kalle saa tietää siitä, hän ei aseta minua ehdolle. Tiedän. Me autamme. Tulemme koululle ajoissa ja varmistamme matkalla, että sinä olet hereillä. Kiitos. Tuosta olisi apua. Hei vain. Onko kaikki kunnossa? Voi ei, ihan kamalaa! Anteeksi, kun olen myöhässä. Hei, Aku! Mitä tapahtuu? Onko hän myöhässä? Ei, hän on etuajassa. Kiitos, kun yrititte herättää. Ei ollut teidän vika, etten ilmestynyt ajoissa. Petin Kimin luottamuksen enkä ole ratkaissut juttuanikaan. Mitä juttua? Joku tekee kiusaa pudottelemalla puusta jotain. En mitenkään saa syypäätä selville. Heijer! Ahaa! Juttu ratkaistu! Pähkinänkuori! Hei Katri, pieni ja kova! Nämä osuivat sinun päähäsi! Pähkinätkö? Orava pudotteli niitä. No jopas jotain! Jere ratkaisi koko jutun! Hei, hieno homma! Entäs kaupungin talo? Oliko sielläkin orava? Jos oli, niin hukkasin aikaani pitäessäni siellä yövahtia. Koska ne eivät liiku öisin. Niin juuri. Ne nukkuvat öisin. Niin sinunkin pitäisi tehdä, Aku. Ei ihme, että et jaksa nousta ajoissa. Niin, tiedän. Olen yrittänyt miellyttää Kimiä sen palkintojutun takia. Pormestari riemastuu oravasta. Hienosti hoidettu, olet reipas poika. Mutta myöhästyin tänä aamuna. Etkä vaan, olit 5 minuuttia etuajassa. Niinkö? Kuulempas, minä taidankin ilmoittaa sinut paras poliisikokelas ehdokkaaksi. Ja sehän ei haittaa, vaikket voittaisikaan. Miksi ei? Koska jos minulta kysytään, niin sinä olet jo maailman paras poliisikokelas. Oi, kiitoksia. Vain tuo merkitsee minulle jotain. Ongelmia lammella. Hyvä olo. Näytän upealta. Olen Aku Super Etsivä aloittamassa uutta. Ei hätää, Timo. Kaikki hyvin. Piti tehdäkin noin. Ninja-juttuja. Tulepas, Sami. On poliisijuttuja tehtävänä. Kunhan vain Martti ja Mia näkevät tämän. Ai, terve Jere. Minulla on uusi metallinpaljastin. Minusta tulee aarteen etsiä. Aion olla ystävien kylän paras aarteen etsiä. Se on
Sepä kivaa. Te saatte auttaa minua! Ai missä muka? Aarrejutuissa! Uuden metallin paljastimen kanssa! No, se olisi kivaa, mutta joku toinen päivä. Iskä vie meidät tänään kalaan. Kalaan? Tylsää! Eikä, menemme suoraan ystävälammelle. Iskä on varannut Pepin koko päiväksi. Haluatko tulla mukaan? Enpä taida. Hei, muistatko, että Jere tulee merisairaaksi? No enkä! Mutta menen etsimään aarteita! Nähdään! Hei, Aku! Oi! Oh, ei ole aikaa! Paljon poliisihommia! Aku! Varo kulman takana olevaa tietyä maata! Aku! Oletko kunnossa? Elämäni voi... Jere kutsuu sairaalaa! Kiitos kun soitit meille. Hienoa! No, Aku, mihin sattuu? Puhutaanpas kaloista. Mitä nyt, Peppi? Minun potkurini. Se jäi johonkin jumiin. En voi liikkua. Oh, näyttää vanhalta verkolta. Se on ihan solmussa. Jäämme ajelehtimaan. Kutsun radiolla apua. Peppi kutsuu ystävien kylän pelastusyksikköä. Jäimme veden armoille ystävälammelle ja tarvitsemme apua. Täällä jossain on pakko olla jokin aarre. Löydän sen ja sitten minusta tulee rikas. Olen rikkain koko ystävien kylän. Aarre! Pusikossa! Mitä? Mitä tuo on? Tuolla, pusikossa. Luultavasti vain orava tai jotain. En ole ennen kuullut oravan piippailevan. Jere, mitä sinä puskassa touhuilet? Etsin aarretta. Näin mä löysinkin vain Paavon. Olen aarteen etsijä. Kaikki yksiköt takaisin asemalle. Nyt on hätätilanne. Ja he seilaavat koko ajan kauemmas rannikolta. Miten me saamme pelastettua heidät? Heli! Aku voisi lennättää Helin sinne, pudottaa heille köyden ja hinata takaisin satamaan. Loistava idea, Terhikki. Aku! Aku! Missä hän on? Vain muutamia naarmuja. Aku, sinua taidetaan tarvita asemalla. Kyseessä on jokin hätätilanne. No! Tulepa sitten, Sami. Laita pyörät rullaamaan. Tuolle sireenillesi pitää kyllä tehdä jotain. Joten meidän pitäisi saada Heli sinne mahdollisimman nopeasti. Ha! Selvä pyy. Aku pelastaa heidät. Missähän Helin avain on? Älä sano, että hukkasit sen taas. En. Kyllä se oli minulla aiemmin. Ruff, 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 ruff. Timo, nyt on todellinen hätätilanne. Kuulimme huonot uutiset Pepiltä. Voimmeko me auttaa jotenkin? Ette meille te löydä Helin avainta. Onko se taas kateissa? Hiljaa, Timo. No, missä se... Tietysti, tietyömaalla. Se varmaan putosi taskustani siellä, mutta sen löytäminen on kuin etsisi neulaa heinäsuovasta. Eikä ole, jos meillä on metallinpaljastin. Mistä me sellaisen löydämme? Tiedän, Jere. Hänellä on metallinpaljastin. Hän saattaa olla puistossa. Ei mitään.
Oi, Paavo. Sinä taas. Enkö törmännyt täällä sinua jo kerran? Kyllä vain. Ja nyt tarvitsemme sinua ja metallin paljastintasi löytämään jotain todella tärkeää. Helin avaimen. Tarvitsemme Heliä pelastustehtävään. Luulen, että hukkasin hänen avaimen, kun minulle sattui se tapaturma tietyömaalla. Eli minusta voisi siis tulla sankari. Jep. Mitä me täällä sitten tupeksimme? Parasta miettiä toista suunnitelmaa, Terrikki. Jos Aku ei löydä Helin avainta... Irti, Timo. Timo. Luulen, että se yrittää kertoa meille jotain. Helin avain? Miten se tänne joutui? Sillä ei ole väliä. Onneksi se löytyi. Nyt Aku voi lennättää Helin järvelle. Fiksu koira. Tämä on toivotonta. Emme löydä sitä avainta ikinä. Niin, mutta Timo löysi. Iskä, luuletko, että joku pelastaa meidät? Tietysti pelastaa Mia. Ehkä. Tämä on minun vikani. Minun olisi pitänyt katsoa, minne menen. Ei, Peppi. Et olisi siltikään huomannut verkkoa. Kympä saisin käsiini sen verkon omistajan. Meidän pitää päästä ensin takaisin rantaan. Koskaan edes pääsemme. Hetkinen. Mikä tuo ääni on? Minä en kuule Hei, hetkinen. Se on Heli! Heippa! Kiinnittäkää köysi tiukasti! Oi! Hän löysi heidät. Voi luojan kiitos. Jos sen olisi auttanut, niin heitä ei olisi saatu pelastettua. He olisivat jääneet sinne iäksi. Mutta Jere, et löytänyt avainta, vaan Timo löysi. Niin, mutta jos sen olet... No ainakin saimme jotain saalista. Pullavoro. Oi, lapsena sirkus oli parasta, mitä tiesin. On vieläkin! Minä ja Sami olisimme hyviä esiintyjiä. Voisimme hyppiä tulirenkaiden läpi. Hurraa! Oi, trapetsiesitys oli mahtava. Osaisin tehdä niin. Voisin olla koko maailman paras trapetsitaiteilija. Jere taitaa liittyä sirkukseen sinun kanssasi. Älä viitsi. Jere on vasta penikka. Minä ja Sami olemme vakavissamme. Minä tykkäsin pelleistä. Se oli hyvä, kun heidän autonsa hajosi. Eikö se pieni norsu ollutkin söpö? Joo, varsinkin kun se tasapainotteli nenällään tuolilla. Sitä sanotaan kärsäksi. Ei, se oli varmasti tuoli. Ja Niko ei aavistele mitään aikeistamme. Ei, jos olemme hiljaa yllätysjuhlista. Hei kuule, haetaan herkut kahvilasta. Ne ovat jo valmiita. Hei, minne te menette? Oi, sattui pieni tapaturma. Odotas, hain lääkärin laukkuni. Oi, ei tarvitse. Me hoidamme homman. Joo, jää tänne sen varalta, jos tulee toinen soitto. Nähdään! Sanoinkohan jotain pahasti? Kai sanoit heille, että tarvitsemme juhlaherkut tänään. Kyllä. Moi, entä jos he unohtivat? Tiina, Anni, päiviä. Ettekä odottaneet kauaa, olimme sirkuksessa. Siellä oli kivaa. Joo, näimme pellejä, akrobaatteja, köydellä kävelijöitä ja vaikka mitä. Tartan nimen. Hyvän hurjan nimen.
Oi, suuri Jereliini! Joo, nerokasta! Oliko se vika? Joo, luulisin niin. Pullia, voileipiä ja kakkuja. Tarpeeksi kaikille. Nähdään sitten Nikon juhlissa. Joo! Vielä muutama kirje toimitettavana ja... Hei, Katri! Ihaile taitojani ja ällisty! Suuren Jereliinin uhkarohkean hurjat kiepit! Jere, oletko kunnossa? Joo, olen. Tai no, en. Ai. Hei te kaksi! Sujuiko keikka hyvin? Joo, kyllä, todellakin. Oli vain nyrjähtänyt pulla. Nilkka. Niin, potilas on pian kunnossa. Siis kuka? Se henkilö, joka nyrjäytti kakkunsa. Kakun? Ei kakun. Ei, mitään sellaista. Oh. No, sehän meni ihan hyvin. Noin. Tuossa on ruuat. Nyt ne pitää saada asemalle Nikon huomaamatta. Ah, nyt on tuliset paikat! Jere satutti itsensä. Mennään! Talla pohjaan! Kas! Mitäs Elli puuhailee tuolla? Ja sitten fiu ja fau ja tömps! Hän lensi kuin leppäkeihäs trapetsilta puskaan. Pelästyin henkihieveriin ennen näkemätöntä. Ei hätää, ei sattunut pahasti. Au, ai. Jatkossa sinun kannattaisi jättää trapetsitaiteilut ammattilaisille. Joo, anteeksi vain. Mennään Jere, vien sinut kotiin. Ai, ai, au. Terve Elli. Luulin, että olet ambulanssiasemalla. En! Olin hommissa Paavon kanssa. Joo, niin varmasti olitkin. Voi pian, Tiina! Niko palaa tuota pikaa takaisin. Voi ei! Tiina, mikä vialla? Joku on varastanut ruokaa. Puolet on poissa. Tiina, mikä hätänä? No, tuota... No, olkoon. Meinasimme pitää sinulle yllätysjuhlat. Ihmettelinkin, kun Anni oli niin outo. Yllätys! Oi. Eipä nämä hääppöiset juhlat ole. Joku söi jo puolet tarjottavista. Kamalaa! Mm. Elli, kerrotko itse vai kerronko minä? Mitä kertoisin? Näin sinut aiemmin. Availit laatikoita ja mutustelit ruokia. Enkä! En! En ikinä! En taatusti! Sinun kannattaisi odottaa Kimin ja hänen joukkionsa saapumista, Elli. Ei, voin selittää! En voikaan. Menemme sillä välin kahvilaan hakemaan lisää herkkuja. Oikeasti, hei, en varastanut mitään. Valitan, Elli, mutta näin sinut. Vai että Elli? Kas, tämä onkin vakava juttu. Sireeniäsi pitäisi kyllä säätää, Sami. Hyvää syntymäpäivää vaan! Ei kovin hyvä päivä kylläkään. Elli näpisti osan juhlaruuista. Niinkö? Missä hän on? Hän juoksi karkuun. Sinun pitää etsiä Elli ja pidättää hänet. Pidättää? Joo! Mutta Ellikö? Mennään, Sami. Voi, miten he voivat ajatella sellaista? En ole eläessäni varastanut mitään. Seis! Varas! Oi, voi! Au!
mennään, Sami! Nappasinpas! En ole syyllinen! Oikeasti! En ole ikinä! Hei, takanasi! En varmana mene tuohon ikivanhaan jekkuun. Elli! Miten olet tuossakin? Mitä ihme? Hei, Aku! Elli! Me haemme juhliin lisää ruokaa! Hei, pikkuinen! Mitä sinä teet täällä? Kuulut sirkukseen. Mitä? Niin, kävimme tänään aiemmin sirkuksessa. Ja tämä norsu teki upeita temppuja. Luulenpa, että se on tehnyt pari temppua sirkuksen ulkopuolellakin. Esimerkiksi katoamistemppuja ruoan kanssa. Mm. Akupetelle, huvittaisiko sinua ajalla sirkukseen kenties? Noin, nyt se on siellä, missä pitääkin olla. No, toivottavasti sirkuksella on tarpeeksi ruokaa sille. Onneksi on Jouko! Hurraa! Hurraa! Kiitos, kiitos ystävät. Mutta juhlat eivät ole vain minulle, vaan nämä ovat myös pahoittelujuhlat Ellille. Voi, voi, kiitos. Anteeksi vain, saimme juuri hätäsoiton. Jere on satuttanut kätensä kävellessään trapetsilla. Typerä sirkus, se aiheuttaa meille vain paljon ongelmia. Nauttikaa juhlista, me palaamme pian. Hei!